Tervetuloa Porvooseen. Olen Tuomas Kinnunen ja vastaan kattotutkahankinnoista. 28-vuotias kattotutka on perheyritys, joka työllistää 250 vesikattoalan ammattilaista. Toimitaan koko Suomen alueella. Vuosi sitten valittiin Freestylesin työvaatteet käyttöön. Käydään nyt muutamalla työmaalla haastattelemasta paria konkaria työvaateasioissa. Henkilönostimella noustaan raatihuoneen talon katolle, maalaustyömaalle. Janne Lindgreni, sä oot vetänyt maalaustyömaata vuosia ja katolla kulkenut paljon. Mitä työvaatteet sulle merkitsee? Keskeinen asia työvaatteissa on turvallisuus, erityisesti huomioväri, jotta meidän työntekijät huomataan sekä täällä katolla että tuolla maan pinnalla työaikana. Ruusu ja Venla, olette ollut useana kesänä kattomaalareina kattotutkalla. Minkälaisia työvaatteita teillä on käytössä? Eli housuissa tosi tärkeä on polvisuojat. Katolla, varsinkin jyrkillä kohdilla, ollaan paljon polvillaan. Ja se on paljon mukavampaa, kuin on pehmustet polvien alla. Meidän työvaatteet on laadukkaat ja mukavat päällä ja hengittävät. Ja tosi kestävät, suojaa viilloilta ja naarmuilta. Nyt ollaan kattoremonttityömaalla sääsuojahupun alla. Vanha palokunnantalo saa uuden konesammakaton. Pekka, sinä oot ammattipeltiseppä, lempinimeltä Pläkäri. Mitä ominaisuuksia arvostat työvaatteissa? Työvaatteissa mä arvostan sitä, että ne on mukavat päällä, joustavat ja että ne myös kestää. Meillä on tullut nytten uutena juttuna työhousuihin polviin tämmöiset Kevlar-vahvikkeet. Ja ne ainakin auttaa siihen, että ne ei hajoa niin nopeasti. Kuten näitte, katolla on vaativat olosuhteet. Työvaatteita vaaditaan paljon. Freestartsin laaja valikoima uusien tuotteiden testaukset ja säännölliset vaatekyselyt auttaa meitä löytämään laadukkaat ja vastuulliset työvaatteet käyttöön. Hyvät työvaatteet on osa työntekijän arvostamista ja siihen me halutaan panostaa kattotutkalla.